koska uusi ranked-systeemi on ihan hullu. Siitä saa hulluja palkintoja. Joten me jotain pelata sitä vähän nyt. Ja joo. Eli me voimme mennä nyt suoraan rankediin, koska mä voin vaikka näyttää nyt ne palkinnot. Siis tässä on uusi, vähän niinku Brawl Passi, mutta on tämmönen Ranked Passi. Niin täältä saa tämmösiä palkintoja. Ja näitä ei ole kovin vaikea saada. Joten mä jopa kokkaats. Joten joo. Aluksi ne on tietenkin botteja, kun mä oon vaan joku bronssi, niin sillä ei oo kovin väliä, minkä rankan mä otan. Niinku, katsotaan mä toras. Okei. Muutan. Next class. Onko ne ampumaan perus? Käde. Roili. Onko? Otakin meikä vetää. Mia bomba klar! Jahas. Onko Rosa? Kenen sä oot hyödytön? Siis tää uusi gadgetti juttu on ihan sairaan huono, kun ei niitä ehdi käyttää kaikkia, niitä gadgetteja. Ja Lilillä se on sama määrä kuin jollain. Oikein, tää kattoo vaikka. Kun se on Lilillä joku 24 sekkaa ainakin mulla. Sitten jos mä katon vaikka Piperin gadgettia. Mutta se on niinku Bullilla, jos on Dynamikella se on sama kuin Lilillä. Mutta Lilillä on paljon enemmän nouskeltu, sillä on niinku Mutta se Lili pitäisi mun mielestä olla ainakin 30 sekkaa, koska siinä ei ole mitään järkeä. Ja se voi spämmistä. Nyt se ei voi spämmistä enää. Mutta se on silti mun mielestä liian pieni se aika, mitä se niinku on. En näis. Ainakin mun mielestä se pitäisi olla enemmän kuin Lili on aika liikaa. Ja kuka tää uusi ranka on? Mä katsoin sitä Brawl-palkkia. Jotain Tätä katsotaan. Whatever, se on chili. Mia bomba. Ok. Pipper snipper. Ok. Joo, nää tyypit ei niinku auta yhtään. Ne häviää Leonin kloonille. Nää jätkät ei voita kasvee yköstä Leonin kloonia vastaan. Tää on niinku ehkä pieni skill issue, mut sille ei sen pitäisi niitä lähettää. Onko se Leon tulla? Jos se Leon tulla, se on siinä. Onko Piper? Kokattu. Nice. Eli, no, tää on aika silleen vähän likainen hetki. Siis, ja mä en kovin tiedä mitä niinku. Mia bombaklad! Onko Piper lopeta? Rauhoitu. Onko toi on vasta klooni? Onko Leon käppi? Oma hikistä. Mitä ihme? Mia bombaklad! Onko? Hyvä Leon. Sä et voi sellautua. Sä et voi. Broidi. Mitä sä? Ai. Mä en muista, onko mä saanut mitään modia. Onko mä saanut tämmöstä jotain eriä, paitsi tää klassikko. Impressed me winger more, sit mä voin teo. Totti maito kasvaa, en miettiä syödä rasvaa. Sorry, meikä on vähän brain rot. Noniin. Okei. Pikku. Okei. Ralli. Ei sillä oo. Mä tiedän. Sitä Riko niinku ampuis sinne. Koskaan niin. Oho. Koko. Ai. Nyt kyllä rasvaa. Riko. Sä oot rasvaa.
Onko tää Riko kännissä? Oh my god. Oh my god! Mia bomba clan. Missä sen gadgetties on? Bomba clan on botti. Ei niillä on Ash ja Hank. Oh my god. Niillä on Hank. Täällä on Hank on kyllä paras koko pelissä, mutta sille periaatteessa ne on botteja. Vaan boteilla on paras pelissä. Miksi Hank on niin vahva? Se tekee ihan sairaan damaa. Kato tää. Pikku källi. Onko? Sinne meni. Ping pong ping. Tää rikshotti ensin tiedä otai. Kato tää. Sata sausake. Ihan puhpa clap! I just wanna be what I isn't. Keep it undercover. I'm on the mind, gon' make it. Oh, that's a keep it undercover. I'm on the mind, gon' make it. When you finish, I'm on me. Joo, nyt on kyllä aika seppailemaan. Tää pystyi liikaa. I'm on the mind, gon' make it. Mistä? Ota, mistä jätkä tuli? Bro. Se oli Klo. I keep it undercover. I'm in the mind, gon' make it. I'm on a Venus. Ota. Ok, meikäläisen sihti on aika huono. Ok, eli toi jätkä, Dela. Kato tää. Trickshot, osu. Toi on pakko osua, come on. Ok. Boom. I keep it undercover. I'm on a namaste, Mr. Man. I'm on a meanest, I'm on a meanest. I keep it undercover. I'm on Vein. Mikä vetää täällä Mia bomba? Otakin. Rauhoitunne vähän Mortta. Kerro. Ro. Kiitos. Otakin, katsotaan. I keep it undercover. I'm on a mind. Miten mä oikeesti missasin ton? Onko sieltä tulee El Pirmo? El Pirio! I keep it undercover. I'm on a mind, go me get her. I'm on a feelings, I'm on a feeling. Sinne meni. Ok. Joo, Frank, sä et oo hän. Mut en kovin mäkään oo hän. Come on, I keep it undercover. Ok. I keep it undercover. I'm on a map. Sinne meni. Ok. Mia bomba club! Ok. Kato tää. Sigma plays. Shibidi-dob, yes, physics teacher. Ok, nyt on kova, nyt on aika kova. Come on, vedä se. Ok, sä oot palikka. Kiitos. Mondela. Vein. Oi, et nyt kyllä vähän kutisee, kun menee tänne, niin on vähän palkintoja. Eli tän takia tää on tosi hyvä, kun täältä saa... Eli kuulemma nää on tosi hyviä, katsotaan mitä... What happening? Poco, cos locos! Quit playing. Ok, tupla V Pokoskinni.
Mondela. Mondela de... Otan nä... Oliko Surkilla yksi heltti? Otankin. Ja bomba. Otankin. Otan. Get up! Get up! Koko katso. Ota meikä kokkaa. Kato näitä muuvia. Kato näitä. Siitä Mia bomba. Ja siitä sinne Mia bomba. Kato. Siitä Mia bomba glad. Ok, niille ei oo enää puskaa. Koko. On aika valkoinen yhdysliitto. Ota hekki, mene pois. Pum! Ja sitten. Ok, English or Spanish? English or Spanish, Mia bomba club! Kato tää. Mia bomba club! Spuudu! Perus. Ok, eli Ems turvas hyperiin. Mä en. Mä käytin hyvää. Kato tää. Ota hekki, meikä tekee kohta English or Spanish käy. English or Spanish. Girl, you got something in your nose. Snäna kite and you fill the hole. When you find peace for yourself. Mia bomba clad, go fill the hole. When you find peace for yourself. What it is on what's up? Every get gone is little. Every get gone is little. Onko se tää? Hyi, tää mappi on cringy. Arvatkaapa mitä? Källi! Ja pakko tehdä pikkuinen. Mia bomba, klar. Mia bomba, bomba klar. Mia bomba klar, oh here is ler Mia bomba klar. Kato tää. Kenji on vaan no skill. Kenji is no skill. Eipä sille mitään voi. Oikein, chikata. Bro. What it is, oh what's up? Hey, gone is love. Brody, tää jätkä on kringe, Tää jätkä on kringe, oh my god. Ota oikein. Ei pysty ihan kokkaa, katsotaan. What it is, oh what's up? What it is, oh what's up? Every good gun is low, every backbone is low. Every put it down, I'ma pick it up, papa. What it is, oh what's up? Every good gun is low, every backbone is low. Every put it down, I'ma pick it up. Kato tää. Look at Ashley. Ashley, kato mua. Ashley, kato mun silmiä ja sano, että mä oon sun rakas. Ashley, kato mun silmiin ja sano, että mä oon just se oikee sulle. Ja sä oot se mulle ja me ollaan yhdessä. Lisää palkintoja! Allahu Akbar! Legendary. Ok, toi on hyvä. What it is, oh, what's up? We got gone is alive. Ok, tää on aika mega. Ota, missä se oli? Ok, nyt on aika paha. English or Spanish? Ok, ota hetki. Whoever move first is gay, come on. Boom! Ok, ota hetki. Pitää mennä täältä. Broidi, Bull, et sä mene siitä. Sitten kokataan se kun... Mia bomba club! Ei, please. Yeah!